No niin, tänne studioon on saapunut 4 kansanedustajaa eri puolueista. Voin sanoa, että kiitoksia teille nopeista liikkeistä. Olen tässä urallani montaa asiaa jännittänyt, mutta näin nopeaa siirtymää eduskunnasta Pasilla on ennen vielä nähnyt, niin arvostan sitä. Mutta Jukka Kopra, aloitetaan nyt sinun kanssasi tästä kysymyksestä. Kun vaikka tänään eduskunnassa käytiin 9 tunnin keskustelu, niin täällä sekä oppositio että asiantuntijat tässä edellä valittavat, että edelleenkään kokoomus ei ole kertonut, että kuka oli se henkilö, joka sen Garden Helsinki-hankkeen toi sinne kokoomuksen neuvottelukoriin kehysriihessä 2025. Ja kun tämä tuntuu kaikkea kiinnostavan, niin voitko sinä nyt kertoa? Ei sellaista henkilöä varmaan ole olemassa. Että silloin kun näitä hankkeita ideoidaan, sehän on noussut tämä hanke näistä valtion liikuntaneuvoston papereista. Mulla on tästä takavuosien pöytäkirjat tässä mukana, jossa voidaan todeta, että se hanke on siellä elänyt ja kasvanut ja noussut tämmöiseksi valtakunnallisesti merkittäväksi liikuntapaikkahankkeeksi, josta se on tullut sinne sitten edistettävien hankkeiden joukkoon. Eli siis ei ole ketään ihmistä, jonka voisi nimetä? No tuskinpa vaan. Miettikääpä nyt itse, kun tiimityötä teette ja kokoonnutte, kokouksissa ollaan, niin heitetään ideoita ja mietitään, mitä tehdään, kerätään hankkeita kasaan. Aika vaikea siinä on pitää kirjaa, että kuka mitäkin sitten ehdotti missäkin kohdassa. Eli mun mielestä tämä on kyllä niin kuin älytöntä jahdata jotain henkilöä, koska en usko, että sellaista henkilöä, joka olisi nyt niin kuin sen paperin kantanut jonnekin ja tuonut, niin on edes olemassa. Tämä on syntynyt pitkän poliittisen prosessin tuloksena, tämä Garden Helsinki-hanke. Siitä löytyy valtion liikuntaneuvoston pöytäkirjat, se on jo vuosia sitten, myös Marinin hallituksen aikana sitä on siellä nostettu ja niin edelleen. Eli tässä nyt sanoisin, että on vähän nyt niin kuin myrsky vesilasissa jälleen kerran. No Tytti Tuppurainen, koska tämä on ollut demareille niin hirvittävän tärkeä kysymys, niin ostatko tämän selityksen? Onko tämä nyt täällä käsitelty? No demareille se kaikkein tärkein kysymys on kuitenkin ollut päätöksenteon luotettavuus ja ei tämä Jukka Kopran selitys kyllä nyt ainakaan sitä luottamusta päätöksentekoon palauta, että tuolla tavalla vaan tupsahtaisi 35 miljoonaa € hankkeita, joista kukaan ei sitten tiedä eikä ilmeisesti edes välitä, että kuka se sinne on tuonut. Kun taustalla kuitenkin on niinkin painavia kysymyksiä, joita muun muassa oikeuskansleri on tehnyt, että onko tässä ollut taustalla SRV-yhtiö ja sen omistaja Ilpo Kokkila, joka on merkittävä kokoomuksen vaalirahoittaja, niin kyllä jo siitä näkökulmasta, avoimuuden näkökulmasta olisi syytä saada selvyys henkilö. Sitä useaan kertaan pääministeriltä kysyttiin, mutta ilmeisesti kokoomus on niin ylimielinen, että ei halua tähän kysymykseen vastata. Eli sinä et usko, että tämä on totta? Siis sinä väität, että ei ole mahdollista, että se olisi sellainen kollektiivinen päätös, ettei ketään voi nimetä? Joku sen puheenjohtaja nelikkoon on tuonut ja on kiinnostavaa, että myös valtionministeri Purra on sen päätöksen siellä siunannut vastoin oman ministeriönsä virkamiehiä. Tuskinpa Purra sitä sinne on kuitenkaan tuonut, joten olisiko vaan paikallaan, että kokoomus nöyrtyisi ja ottaisi vastuun tästä hankkeesta, jota on lopattu kokoomustaustaisen vaikuttajan Jan Vapaavuoren toimesta. Pieni hetki, saat kyllä puheenvuoron. Kysyn välissä Joakim Vigeliukselta. Sinä olet perussuomalaisten varapuheenjohtaja. Riittääkö tämä selitys, minkä tässä edellä annettiin perussuomalaisille? Kyllähän tätä kysymystä tullaan läpi vielä käymään oikeuskanslerinkin toimesta ja varmasti tämä poliittinen keskustelu enemmän tai vähemmän tästä vielä jatkuu ja pidän sitä erittäin hyvänä asiana. Kyllä kaikki nämä korruptioepäilyt ja suhmurointiepäilyt pitää käydä tarkasti läpi, koska me emme halua, että suomalaisen päätöksenteon kulttuuriin pesiytyy yhtään epäterveempiä piirteitä, mitä nähdään muista maista. Eli ajatus tällaisista hyväveliverkostoista tai siitä, että kaverille tehdään palveluksia tai ylipäätään, että etujärjestöistä käsin, on se sitten ammattiyhdistyspuolella, on se elinkeinoelämän puolella, on se julkisella rahalla pyörivissä hankkeitaan julkisella rahalla pyörittävissä yksityisissä yrityksissä. Nämä vanhojen puolueiden keskustan, SDP:n, myös kokoomuksen lonkerot etujärjestökentällä, ne on pyrittävä katkaisemaan, koska se ei vie suomalaista päätöksenteon kulttuuria yhtään parempaan suuntaan. Ja onko tämän katkaisemisen kannalta tärkeää, että te perussuomalaisissa saatte jonkun selkeämmän nimen tai nimijoukon niistä ihmisistä, jotka sen sinne kehysriiheen tuoivat? Kyllä uskon, että tätä asiaa tullaan vielä käsittelemään ja läpikäymään, mutta näen, että on myös ollut omanlaisensa vastaantulo sekä kokoomukselta, mutta myös perussuomalaisilta se, että eduskunta kutsuttiin koolle ja tämä asia otettiin vakavaan käsittelyyn ja tätä on 9 tuntia nyt eduskunnassa käsitelty ja sen lisäksi, kuten todettu, euroakaan ei ole tähän hankkeeseen nyt laitettu eikä tulla laittamaan ja kaiketi parempi niin.
Hjalis Harkimo, sinä olet Liike Nytin puheenjohtaja ja täällä oikeastaan myös siksi, että suomalaisista kansanedustajista sinulla on kyllä paras tietämys siitä, että miten hallihankkeita Helsinkiin saa tehtyä. Mutta ennen kuin mennään siihen isompaan kuvaan, niin kysyn sinulta, onko sinun mielestäsi merkityksellistä saada vielä jotakin tarkempia nimiä? No en mä tiedä, tämähän nyt on aika selvä juttu, että tämä on Vapaavuori, joka on käynyt lobbaamassa tätä valtiovarainministeriössä. Sen jälkeen se on lobbannut sitä Orpon avustajille ja Orpo väittää, että se ei ole puhunut. Totta kai ne puhuu keskenään. Ne on 2 puoluetoveria, ne on varmaan keskustellut tästä asiasta. Sitä kautta se on mennyt sinne hallitukseen. Kuka sen sitten sinne on itse asiassa tuonut? Onko se joku Orpon avustaja vai onko se Orpo itse, kun on tuonut, niin sitä ei kukaan pysty sanoa, mutta eihän tämä mistään liikuntaneuvosta lähde lentoon, että joku lennättäisi sen sieltä niin kuin hallitukselle suoraan. Se liikuntaneuvosto ei ensinnäkään koskaan ole tehnyt semmoista päätöstä ja hyväksynyt tätä hanketta ja vienyt sitä eteenpäin opetusministeriön asti. Se hankehan menee niin, että ekaksi se menee liikuntaneuvostoon, sen jälkeen se menee opetusministeriöön ja opetusministeriö vie sen hallitukselle, jos on tarve. Ja tämä on nyt mennyt ihan suoraan sinne. Toi ihan höpö puhetta, että se on mennyt jonkun liikuntaneuvoston kautta. No niin, nyt saa Jukka Kopra tähän vastata. Onko niin, että kokoomus vielä jossain vaiheessa voi tätä asiaa tarkentaa vai tuleeko olemaan, että loputtomiin sieltä vain toistellaan, että mitenkään ette voi puolueessa tietää, että kuka ne päätökset siellä tekee? Se on selvää, että kyllä kokoomus on kannattanut tätä hanketta, niin kuin on kannattaneet kaikki muutkin hallituspuolueet. Se löytyy täältä liikuntaneuvoston pöytäkirjoista. Sieltä se on tullut normaalissa valmisteluprosessissa. Meidän avustajat, erityisavustajat ja muut ovat sitä työstäneet, kunnes se on noussut puheenjohtajapöytään ja siellä on sitten vihdoin tehty päätös. Näin tämä systeemi toimii ja tekin sen kyllä tiedätte, ja jos haluaisitte sen myöntää. Vapaavuorella ei ole mitään tekemistä. No toki Vapaavuori on sitten lobannut tätä asiaa, niin kuin julkisuudesta hyvin tiedetään, mutta se on kokonaan toinen kysymys ja voimme sitten arvioida, että mikä sen vaikutus on ollut, kun se nyt ilmeisen tökeröäkin on ollut, eikä kaikki keinot ole olleet alkuunkaan suotavia. Mutta nyt kun tähän tämmöinen ihan poikkeuksellinen julkinen kiinnostus kohdistuu siis kanssahallituspuolueilta, oppositiosta, asiantuntijoilta, kansalaisilta, niin olisiko mahdollista, että te siellä kokoomuksessa tekisitte jonkun semmoisen tarkan selvityksen siitä, että kuka laittoi viestiä kenelle ja miten se neuvottelu meni? Varmaan joo, voidaan selvitellä, mutta kyllä tämä asia tässä on, että näin nämä asiat syntyy. Että mä ihmettelen tätä jahtia, että mikä ihminen sen pitäisi olla, koska näin nämä hommat toimii. Valitettavasti näin se on. No niin, eiköhän tämä yksityiskohta ole nyt tältä erää käsitelty. Nyt mennään tähän isompaan kuvaan, koska siis näitä yksityiskohtia on tässä paljon. Kysyn nyt kuitenkin, Tytti Tuppurainen, sinulta sen, että mikä on mielestäsi se kaikista keskeisin virhe, mitä tässä asiassa on tehty? No kyllä se on tämä päätöksenteon avoimuus ja se, että kiistatta on rapautettu ihmisten luottamusta siihen, että millä perustein julkista rahoitusta jaetaan. Et kun on sanottu koko vaalikausi, erityisesti kokoomus ja perussuomalaiset, että rahat on loppu. Valtion tilanne on niin huono, että kaikesta pitää säästää. On köyhiltä leikattu, on työttömyysturvaa heikennetty, on sotesta leikattu. Ja sitten kuitenkin tällaiselle hankkeelle löytyy rahaa. Se on tässä se suurin ongelma, että mitkä ovat ne perusteet, kun ne eivät perustu niihin työllisyys- ja taloustuloksiin ja vaikutuksiin valtiovarainministerin virkamiesten mukaan. Mutta pakko sanoa tuohon Vigeliuksen edellä kuultuun puheenvuoroon. Se oli erittäin mielenkiintoinen, koska se avaa sen, että te yritätte edelleen pestä kätenne tästä Garden-hankkeesta ja sen prosessista, vaikka teidän puheenjohtajanne, valtiovarainministeri Purra, on ollut hyväksymässä tätä rahoitusta tälle hankkeelle. Ja vähän vihjailette, että tässä olisi vähän saman tapaan kuin millä puhemies Halla-aho saatteli eduskunnan koolle kutsumista, että tässä voisi olla jotain. Mutta sitten kuitenkin tämän päivän luottamusäänestyksessä hallitus ja pääministeri Orpo sai luottamuksen, koska perussuomalaiset siunasivat tämän Garden Helsinki-hankkeen yhteydessä tehdyn menettelyn. Niin perussuomalaiset ja yhä edelleen vihjailette, että siinä olisi kysymys. jotain. Miksei tämä ole vaikuttanut perussuomalaisten luottamukseen kokoomusta kohtaan? Niin, oikaisen nyt. Tänään käytiin pitkä keskustelu eduskunnassa, jossa pyrittiin saamaan nimenomaisesti pääministeriltä selvyyttä tähän tilanteeseen ja me ollaan myös siihen selvyyttä saatu. Mutta kysymys on siitä, että me emme tietenkään voi perussuomalaisissa mennä takuuseen siitä, millaisia tietoja saattaa vielä tulla, kun oikeuskansleri selvittää tätä asiaa tai kun media tätä jatkossa selvittää. Jos jotakin lisätietoja selviää tästä ja jos siellä on jotakin hämäriä yksityiskohtia vielä, jotka paljastuu, niin totta kai perussuomalaiset arvioi
tilannetta uudelleen. Mutta nykyisten tietojen valossa ei ole mitään syytä kaataa hallitusta. Hallituksella on vielä paljon erilaisia toimia tehtävänä ensi vuoden alussa, työn, yrittämisen, veronkevennyksiä, tärkeitä maahanmuuttopoliittisia hankkeita, ja näen, että tässä kohtaa siihen ei ole villoja. Mutta perussuomalaisten varapuheenjohtaja Joakim Vigelius, jos käy niin, että oikeuskansleri jollakin tavalla moittii sitä, miten pääministeri tai kokoomus on tätä asiaa hoitanut, miten perussuomalaiset aikoo siihen reagoida? No luonnollisesti se riippuu, mitä oikeuskansleri toteaa ja mistä niitä moitteita tulee. Mutta sehän on täysin spekulatiivista ja sen takia toivoisin, että tätä keskustelua käydään tosiasioiden perusteella ja selvitysten perusteella, eikä pelkästään spekuloiden sillä, mitä on saattanut kulisseissa tapahtua, koska vaikka on tärkeää, että käymme tätä korruptiokeskustelua läpi, niin luonnollisesti me emme huutoäänestä siitä, kuka on syyllinen siihen, vaan me selvittämme ja tarkkaan käymme läpi ne kaikki yksityiskohdat. Hjallis Harkimo, tässä tosiaan nyt tämä asia, mihin aina mennään takaisin, on ne perusteet. Että oltiinko tehty riittävät selvitykset ennen kuin tämä ehdollinen tuki päätettiin siitä, että onko tämä hallihanke kannattava, minkälaisia työllisyysvaikutuksia siinä on. Niin kun sinä nyt olet näitä halleja tänne Helsinkiin puuhannut ja käsittääkseni myös konsultoinut erilaisia hallihankkeita kansainvälisesti, niin kuvaa vähän, mikä olisi ollut mielestäsi riittävä selvitys? No eihän tässä ole tehty mitään selvitystä ollenkaan, vaan se on vaan lyöty sinne pöydälle ja hyväksytty siellä. Kannattavuuslaskelmaa ei ole missään. Semmoista ei pysty tekemään, koska tämmöinen halli ei tule kannattamaan. Se on ihan selvä. 2 hallia ei voi rakentaa Helsinkiin. Helsingissä on Veikkaus-areena, jolla on Live Nationin kanssa sopimus, joka järjestää 70% konserteista. Tänne ei mahdu 2 hallia. Se on yksi asia. Rahoittajista ei ole minkäännäköistä tietoa kenelläkään, miten on rahoitettu. Miten sä voit lähteä rahoittamaan yhtiötä, jolla on 26 miljoonaa velkaa ja 1 miljoona Pakkasen puolella on tase, eli se on melkein konkurssissa. Okei, nyt tulee aika yksityiskohtaisesti, mutta mä tiedän, mutta se mitä kysyn on se, että mikä selvitys olisi mielestäsi pitänyt tehdä etukäteen, jotta olisi voitu tehdä sellaista selvitystä tai semmoinen päätös, mihin sinä olisit ollut tyytyväinen? Mä voin sanoa, kertoa omasta kokemuksestani, että mä joudun näyttää rahoituksen, millä mä saan tämän rahoituksen kasaan euroa myöten ennen kuin mulle myönnettiin valtion tuki siihen, joka silloin oli 3 miljoonaa lisät. Nämä herrat ei tiedä tuon taivaallistakaan, miten tuo halli saadaan kannattavaksi tai kuka sen rahoittaa. Siitä mä voin vakuuttaa, jos te tiedätte, niin kertokaa mulle, koska mun mielestä siellä ei ole minkäänlaista rahoitusta. Sitä on 15 vuotta tehty. Munkin mielestä olisi hienoa, jos Suomeen rakennettaisiin 20 000 halli, mutta se ei ole mahdollista. Pidetään puheenvuorot tiiviinä, koska tämän sekavan aikataulun takia meillä on vähän vähemmän aikaa tässä kuin mitä piti olla. Mutta mä kysyn nyt tässä, että minkä takia juuri näitä tällaisia selvityksiä, mitä Harri Harkimo tässä peräänkuuluttaa, ei tehty ennen sen ehdollisen tukipäätöksen tekemistä? Sen takia, kun ne kuului tehdä sen jälkeen. Eli ensin päätettiin alustavasti, että aletaan valmistella tätä ratkaisua. Siihen allokoidaan mahdollisesti 35 miljoonaa euroa rahaa. Sitten kun se ajastaan tulee valmisteluun, sitten tehdään juuri nämä kaikki selvitykset, mitä Hjallis tässä äsken kuvasi, ja ne on tarpeen tehdäkin. Ja näinhän olisi tapahtunutkin nyt tulevana syksynä osana budjetointiprosessia. Tämä olisi kaikki noussut pintaan, mutta nyt kun tämä keskustelu ikään kuin räjähti tässä kesällä, niin tämä tietopohja tuli ilmi nyt ja näin ollen tämä ratkaisu tehtiin nyt tässä kesän pintaan. Mutta silloin keväällä 25, kun hallitus teki tämän ehdollisen päätöksen siitä, että aletaan valmistella tätä asiaa, niin silloin ei ollut tiedossa se, että tämän hankkeen rahoituspohja ei kanna. Silloin ei ollut tiedossa se, että niin se hanke tulee viivästymään, eikä ollut tiedossa se, että kilpailutilanne muuttuu, että on näitä muitakin areenoja. Mutta olisiko voinut olla tiedossa, jos olisi tehty selkeämmät selvitykset? Tämä on se kysymys, mitä kysyn. Mutta ihan oikeasti, siis se... Ja oikeasti saanko mä sanoa sen, että mitään ei ole menetetty sillä, että tällainen päätös tehtiin keväällä 2025. Penniäkään, senttiäkään rahaa ei ole kulunut. On vain todettu, että tällaista hanketta voidaan alkaa valmistella, ja niin sitä alettiin. Ja sitten tuli ilmi, että se ei toimi, ja tehtiin päätös, että ei tätä toteuteta. Eihän tässä ole mitään ihmeellistä. Näinhän tämä menee. Mutta jos teillä on ollut siellä tällainen budjetti, minkä verran on rahaa erilaisiin investointeihin, ja tähän on ikään kuin korvamerkitty 35 miljoonaa, niin jos sitä ei olisi korvamerkitty tähän, oltaisiinko se voitu merkitä johonkin toisaalle? Joakim Vigelius, onko tämä tosiaan näin, että voidaan päättää mitä tahansa ja sitten selvitellään myöhemmin?
Niin siis kun hallitus päättää omista investoinneistaan tällä hallituskaudella käytännössä tuhansien miljoonien eurojen edestä, niin luonnollisesti siellä on myös eri puolueilla erilaisia painotuksia, alueellisia painotuksia, kaupunkikohtaisia painotuksia, panostetaanko tieinfraan ja niin poispäin. Eli painotuksiahan puolueella on ja luonnollisesti sitä kautta myös toteutuu kansanvalta, kun poliittiset voimat pääsevät äänestäjiensä äänellä tekemään tällaisia päätöksiä. Mutta olennaista on se, että kaikki, mihin kuuluu ja lukeutuu ja yhdistyy veronmaksajien eurot, ne on pystyttävä perustelemaan kattavasti ja ne on pystyttävä perustelemaan suomalaisille, että nämä eurot käytetään fiksusti. Mutta haluan myös huomauttaa sen, että läpi kaikkien hallitusten meillä on kaikenlaisia hankkeita, joita ei ole pystytty perustelemaan taloudellisesti. Ihan alkaen jo siitä, että tämäkin oppositio on koko läpikauden esittänyt kymmeniä miljoonia euroja lisää rahaa vaikkapa kehitysapuun. Ei sekään tuota yhtään lisää rahaa tämän valtion kassaan, mutta siitä huolimatta oppositio voi sitä joka vuosi esittää. Niin, no tämäpä tietenkin onkin tässä ihan hyvä kysymys, että kuinka paljon tässä on kysymys jostakin maan tavasta, niin että ylipäätänsä tehdään poliittisia päätöksiä huonolla valmistelulla. Ja nyt haluaisin viedä sen myös siihen, koska tässä on näitä yksityiskohtia, mutta sitten on myös iso kysymys, että voiko Suomen kansa luottaa siihen, että meidän poliittinen valmistelu tehdään järkevillä vaikutusarvioilla ja hyvällä valmistelulla. Niin Tytti Tuppurainen, kun sinäkin olet ja puolueesi on tässä niin vahvasti hyökännyt hallitusta vastaan, niin onko varmaa, että kaikki sosiaalidemokraattien aina tekemät päätökset on tehty hyvällä valmistelulla? Me noudatamme hyvää hallintotapaa, emmekä itse asiassa ole hyökänneet hallitusta tai pääministeriä vastaan, vaan olemme esittäneet kysymyksiä. Ja hyviä kysymyksiä nousee koko ajan esiin. Esimerkiksi se, missä kaikessa tämä suurlobbari Jan Vapaavuori lopulta onkaan sitten mukana. Nyt on ilmeistä, että hän on lopannut tätä Helsinki-Kaaden-hanketta. Hän on ollut mukana tässä Murron kasvutyöryhmässä, johon pääministeri on useasti viitannut, kun hän on perustellut näitä investointeja. Ja kiinnostavaa, että hän on myös tässä Finnfund-yhtiön hallituksessa puheenjohtajana, joka on ollut osa tätä Valmet Automotiven pääomitusjärjestelyä. Eli aina kun on jotain, ja tätä Valmet Automotive-asiakin hän oikeuskansleri nyt kysyy pääministeriltä, kun on jotain, niin sieltä tulee Jan Vapaavuoren nimi esille. Ja väistämättä tulee mieleen, että onko nyt sitten kuitenkin jonkinlainen verkosto kokoomuksella, jonka piiristä kun otetaan yhteyttä, niin päätöksiä tehdäänkin jotenkin hövelimmin. Näin ei saa olla. Siksi tämä tiedonantokeskustelu tänään eduskunnassa oli tärkeä, oli erinomaista, että puhemies sen koolle kutsui, mutta ei tämä vielä vastannut kaikkiin kysymyksiin. Tiiviätte puheenvuoron, mutta kysyn vielä tästä Valmet Automotivesta, kun toit sen tähän keskusteluun esiin, niin onko SDP siis sitä mieltä, että tätä Uudenkaupungin autotehdasta Valmet Automotivea ei olisi pitänyt valtion avulla pelastaa? Kysymys ei ole Uudenkaupungin autotehtaasta, totta kai ne työpaikat siellä ovat tärkeitä, mutta kysymys on siitä, että kuka hyötyi tästä pääomitusjärjestelystä. Nimittäin kun TESin hybridilainojen korkoja mitätöitiin 15 miljoonan euron edestä, se johti siihen, että kun viime vuonna osakeanti tehtiin, niin osakkeita merkittiin 1/3 edullisemmalla arvolla kuin mitä ilman tätä mitätöintiä olisi. Ja mutta tässä menettäjänä oli TESi ja veronmaksajat ja hyötyjänä lyhyempiä puheenvuoroja myös Kokkilan Pontos-yhtiö. Ja tätä me kysymme myöskin pääministeriltä, mutta emme saaneet vielä vastausta. Ja on kestämätöntä, että näinkin tärkeän hankkeen pääomituksen yllä on myöskin epäilys. Meiltä loppuu kohta aika, mutta kyllä vai ei? Yksi sana, olisiko se Valmet Automotive kuitenkin pitänyt demareiden mielestä pelastaa? Se piti pelastaa, mutta ne kaikki tämän pääomitusjärjestelyn perustelut pitää avata ja onneksi oikeuskansleri on niistä kysynyt. Tämä tuli selväksi. Harri Harkimo, onko sinulla jotakin epäilyksiä tämän Valmet Automotive-tapauksen suhteen? No siinä on tietysti valtio lähtenyt pelastamaan sitä 120 miljoonalla ja siinä on jotkut osakkeenomistajat päässyt paljon helpommalla ja ne saanut etua siitä, että ei se ole oikeudenmukainen, ei sillä lailla mene, että yhtiön omistajat kaikki osallistuu sit siihen. Tässä ei ole kaikki osallistunut, vaan tässä on toiset päässyt vapaamatkustajana, ne on saanut pitää melkein koko osakeomistuksensa. Eli kyllä tässä on paljon semmoisia aukkoja ja kun tässä on vaalirahoituksesta kysymys, tämä on mun mielestä paljon vakavampi asia, tämä Valmet Automotive, kuin tämä Gaaden projekti, koska tässä pääministeri
ministeri on suoraan ollut kytköksissä niiden ihmisten kanssa, jotka omistaa osakkeita ja saanut suoraan vaalirahaa sieltä, niin tämä on paljon vakavampi asia ja tämä pitää todellisuudessa selvittää. Tämä on tosi vakava syytös. Mitä Jukka Kopra vastaa tähän? No, Petteri Orpo, pääministeri, on ollut tekemässä tätä päätöstä viime kädessä, mutta asia on valmisteltu työ- ja elinkeinoministeriössä ihan normaalissa virkaprosessissa pitkän kaavan mukaan. Siitä löytyy tarvittavat asiakirjat. Siinä ei ole mitään epäselvää tässä asiassa. Ja nyt on sitten, meillä on tämä vaalirahoituslainsäädäntö. Tämä on totta, että pääministeri on saanut Kokkilalta vaalirahoitusta ja hän on ilmoittanut se vaalirahoitusilmoituksessa. Tarkoittaako se siis sitä, että jos joku kansanedustaja ottaa vaalirahaa vastaan, niin sitten ei saa missään vaiheessa olla tämän henkilön kanssa tekemisissä, kun nimenomaanhan vaalirahoituslainsäädännön tarkoitus on se, että kun tämä rahoitus avoimesti tuodaan esiin, niin silloin ei näitä jääviysongelmia synny. Mutta saisinko mä palata vielä tähän alkuperäisen hankkeen syntymiseen, kun peräänkuulutit sitä, että miksi ei ensin tehty virkamiesten toimesta perusteellisia selvityksiä. No siis jonkunhan pitää päättää, että virkamiehet alkavat tehdä selvityksiä. Ja juuri sen päätöksen hallitus teki. Eli alustava päätös, tällainen hanke, kokoluokka tämä, ja se tulee päätöksentekoon syksyllä 2026, ja sitä ennen virkamiehet tekevät selvitykset. Eihän virkamiehet voi tehdä selvityksiä, jos ei ole päätöksiä. Nyt Joakim Vigeliuksella on pitkään ollut käsi pystyssä. Nämä euromääräiset kysymykset on hyvin tärkeitä, koska puhutaan juuri niistä veronmaksajien euroista. Valtio ei mistään muualta saa niitä euroja kuin veronmaksajien taskusta verotuksen kautta. Mutta samanaikaisesti on hyvin tärkeää korostaa sitä, että Suomen eduskuntaa ja Suomen lainsäädäntövaltaa sitä ei voida ohjata etujärjestöistä käsin. Valta kuuluu Suomessa kansalle. Se ei voi tulla etujärjestöistä komennot, miten hallitusohjelmia rakennetaan tai millaista politiikkaa tehdään ja millaisia hankkeita ruvetaan rahoittamaan. Eli jokaisen puolueen tulisi käydä, erityisesti niiden vanhojen puolueiden, jotka on pesiytyneet erilaisiin etujärjestöihin, tulee käydä hyvin tarkasti läpi omat vaalirahoituksensa, mutta myös ne omat toimintatavat siellä taustalla. Ei voi olla niin, että runtataan asioita läpi ja junaillaan ja yhtäkkiä kymmeniä miljoonia tai satoja miljoonia. Hallituskauden aikana tuhansia miljoonia kohdistuu kannattamattomalla tavalla ja perustelemattomalla tavalla ihan tavallisen suomalaisen veronmaksajan näkökulmasta. No niin, vielä tähän ihan lyhyesti loppuun. Kaikki tietävät, että SDP saa paljon merkittävää vaalirahoitusta AY-liikkeen suunnalta. Miten te SDP:ssä pidätte huolta siitä, ettei AY-liike koe, että sieltä pitäisi saada jotain vastiketta näille rahoille, mitkä he ovat demareille antaneet? No me haluamme aivan takuulla tehdä kaikille tiettäväksi, että me haluamme ajaa suomalaisen palkansaajan ja suomalaisen työväen asioita. Ja sitähän se ammattiyhdistysliikekin tekee. Meillä on monissa asioissa samanlaisia tavoitteita ja joissain monelta mielessä myös samanlaisia arvoja. Tämä on täysin läpinäkyvää ja olemme siitä jossain määrin jopa ylpeitä. Kyllä, SDP pitää suomalaisen duunarin ja työntekijän puolta, ja kun kuuntelin Joakim Vigeliusta, niin aika tekopyhää puhetta, kun te nimenomaan olette sitä duunaria kurmottaneet ja nyt esittäydytte ikään kuin suomalaisen veronmaksajan puolustajan. Niin, suomalaisille veronmaksajille on ensi vuoden alusta tulossa taas mittavia veronalennuksia, ja hyvä niin. Niin, on sekin vähän tekopyhää tietysti, että te otatte vastaan rahaa AY-liikkeeltä ja sitten lupaatte, että esimerkiksi AY-jäsenmaksujen verovähennysoikeus palautetaan sitten. Tämähän menee suomalaiselle palkansaajalle veronkevennyksenä. Siihen keskusteluun me ei mennä, aivan yksi lause. Harri Harkimo. Niin, no tekopyhähän on tämä keskustelu, mitä kokoomus käy tässä. Että tämähän on ihan selvä tämä Kaaden-projekti, miten se on mennyt. Että ihan turha väittää, jos se pitäisi mennä oikein, se menisi liikuntaneuvostoon, sen jälkeen ministeriö päättäisi. Ei se ole mennyt missään sitä kautta. Nyt ne on keksinyt nyt ton meiltä asian. loppuu aika. Ja minulle jää tässä journalistina käteen se, että kaikki puolueet vuorollaan syyttelevät toisiaan tekopyhyydestä. Ja toivottavasti saadaan jossain vaiheessa sitten selville, että miten nämä prosessien yksityiskohdat menivät. Se ei valitettavasti ole tässä, koska meitä loppuu lähetysaika. Oikein paljon kiitoksia siitä, että katsoit tänä iltana A-studion. Huomenna täällä on Sakari Sirkkanen. Ja jos nyt jäi harmittamaan, että joku kysymys jäi vaille vastausta, niin olen aivan varma, että minä ja kollegani jatkamme myös näiden kysymystä jatkossakin. Oikein kivaa ja rauhallista kesäillan jatkoa.